Tänään on lauantai 23. syyskuuta ja mä annoin nyt tänään itselleni luvan ottaa lepoa. Täällä on tosi hyvin tehty kaikki ja kyllä mä tänäänkin jotain pientä teen, mut silleen, että tässä on ollut aika stressissä ja niin kuin koko aika pää pyörittää kaikkea, niin tää on mun lepopäivä. Mutta siis mulla alkoikin paljon enemmän niinku pyörii just se lähtö mielessä. Ja tuossa vähän aikaa sit mua ahdisti se. Ja sit mä tajusin sen, että se mikä ahdisti on se, että just tää Suomessa on asioita niin kun epäselvää tai ei ole saanut vähän niin kuin miten se nyt sanotaan, niin kuin, että itsellä on jäänyt jotain niin kuin kaivelee jonnekin koloihin tai silleen, että niitä jäisi miettiä. Et muutenhan mulla on silleen, että ei ole kämppää enää, ei ole töitä tai niin kuin, että noita ei tarvitse miettiä, mutta sitten just nämä ihmissuhdeasiat, että ne olisi sitten tavallaan seurannut mua sinne Australiaan. Niin nyt kun semmoset on vähän niin kuin pois mietinnästä, niin sitten tuli aika taas se, mitä mä oon aika monesti ollut silleen, että ei mä oikeastaan kiinnosta, että mä oon ihan aluksi lukioaikaa miettinyt Australiaa, että silloin vaan se jee, mennään maailmalle, näkee ja kokee ja pitää hauskaa ja näin. Ja kyllähän siinä jossain vaiheessa mä reissasinkin aika paljon ja se oli just silleen, että halus nähdä ja hirveä semmoinen tarme, että nyt pitää mennä. Ja on se reissaaminen edelleen kivaa, mutta se ei ole enää semmoinen, että joka vuosi on pakko mennä tai pitäisi olla aina matka varattuna ja noin. Et siinä oli vähän niin kuin mennyt se into ja sitten, että minkä takia mä jossain vaiheessa sit päätin, että no nyt mä teen sen, että kun mä oon lukioaikaan niin kuin intoillut, mutta sitten aloin seurustelee ja sitten ei halunnut mennä. Mutta sitten 4 vuotta sitten erosin semmoisesta suhteesta, joka mä luulin, että on nyt se oikea ja niin poispäin. Ja mä menin siis ihan rikki ja erohan ei ole koskaan pelkästään sitä, että se ihminen poistuu sun elämästä, vaan se on myös sitä, että kaikki ne yhteiset suunnitelmat ja haaveet ja kaikki nämä ennen kanssa niin lähtee siinä. Ja se on niin kuin aika iso kriisi käydä niitä läpi, että itsekin oli vaan silleen, että no niin, sinne meni mun tulevaisuuden perhe ja niin poispäin. Ja menin silloin aika syviin vesiin, että olisin kyllä aika pitkään masennusta ja näin. Mutta sitten silloin niin kuin puhuin just kavereitten kanssa, kävin läpi sitä, pystyin avautumaan niitä eron aikaisia fiiliksiä. Ja sitten jollekin oli vaan silleen, että vittu, nyt minä menen sinne Australiaan. Ja niin kuin tuli sieltä lukioaikaisista haaveista, mutta sillä hetkellä se oli vaan niin kuin pakokeino. Et kun oli itsellä niin paha olla, niin halus mennä niin kauas kuin on mahdollista. Tai niin kuin kuvitteli ehkä, että sitten kun siellä elää erilaista elämää ja on eri ympäristössä, niin se niin kuin auttaisi. Ja ehkä olisi auttanut, en tiedä. Mutta sitten silloin mä sen päätin ja sitten tuli vähän semmonen, että mä oon kuitenkin siitä haaveillut silloin lukioaikana ja se on jäänyt ja sitten kun tiesi, että tuossa viisumissa on se ikäraja, no silloin 4 vuotta sitten ei ollut mikään kiire, olin 26V, mutta että kyllä tiesi, että pitää kerätä rahaa ja pitää valmistua ja noin, mutta sitten mä aloin silloin niinku pikkuhiljaa jollain lailla edistää, että mä aloin ottaa asioista selvää ja joskus käytiin vielä Kilroilla juttelemassa kaikenlaista, vaikka mä en nyt menekään minkään tommosen matkatoimiston kautta, vaan itse on hoitanut kaikki. Mutta silleen, että jollain lailla edistää sitä hommaa. Mutta niin, mut joo, silloin kanssa oli se, että kun alkoi niin kuin
Mut niin, sitten se oli kyllä mun koko aika silleen niinku takaraivossa, että joo mä meen ja pitää kerää rahaa ja mä olin vähän suunnitellut, että olisiko ollut alkuvuodesta 2021 semmonen, mitä mä olin ajatellut, että tälleen mä lähden, koska mä just olin niinku valmistumassa siinä. Ja se olisi ollut tosi hyvä hetki silleen, että just opiskeluiden jälkeen ennen kuin aloittaa mitkään opehommat ja semmonen välivuosi. Mutta sitten tuli koronat ja no Australia veti aika överiksikin kaikki niiden koronatoimet. Ja sit se vaan siirtyi ja sit mä oikeastaan enää niinku kiinnostanut ollenkaan. Ja oli vaan silleen, että alkoi olla työelämässä jo, työelämässä silleen ja etenkin sitten kun niin kun löysi semmoisen työpaikan, missä viihtyi ja sitten löysin pari vuotta sitten muutin tänne mun metsämajaan ja tää on kyllä semmonen, mistä saan tosi paljon itselle semmoista rauhaa, sisäistä rauhaa. Niin alkoi olla vaan silleen, että en mä oikeastaan halua mennä, koska niinku nyt alkoi Suomen päässä olla silleen niinku asiat jollain lailla. Alkoi olla niinku mennä siihen suuntaan vähän niinku mitä halus. Mut sit kun mä oon aina ollut vähän semmonen, että jos joku sanoo mulle, että et uskalla tehdä jotain, ja sit jos mä uskallan sen tehdä, niin sit se on tehtävä. Ja jossain vaiheessa mulle sanottiin, että sä oot niin pitkään puhunut tuosta Australiasta, että et se kyllä lähde. Ja et kukaan ei enää oikein uskonut, että vaikka mä olin silleen, että joo lähden silloin, niin, mutta kun siitä oli ollut niin kauan, niin ei enää ajateltu, että mä menen. Niin sit tosta mulla tuli semmonen, että pakko niin näyttää, että kyllä mä menen. Ja sit se, mikä mua vähän niin kannatteli, oli se, että mä ajattelin, että ehkä tulisin katuun myöhemmin, tai oli silleen, että mä oon niin pitkään sitä miettinyt ja miksi mä en ikinä mennyt. Ja sit just lohduttaudun siihen, että sanoin itselläni, että kunhan meet, sieltä pääsee aina takas. Että ihan sama, että oot sä siellä kuukauden tai oot sä siellä 3 kuukautta vai oot sä siellä vuoden, mutta niin pääsee, että sä meet sinne, niin sitten ei jää ainakaan, tai ei tulisi sitä katumusta. Mutta tosiaan oikeastaan ei ollut intoa. Kauhean kun tuo vissu roihtaa, että ja no nyt tää viime kesä, niin siis sehän oli tämmöistä yhtä suorittamista, että mä tein töitä, että niinku open hommista olin kesälomalla, mutta sitten menin liukuhihnahommiin, keräsin rahaa ja sitten samalla niinku koko aika mietin, että mitä pitää tehdä ja mulla on ollut hirveästi listoja silleen, että nämä asiat pitäisi olla hoidettu, nämä paperit ja pälä. Ja et silloin kyllä ehti vähän lomailee, mutta koko aika on niinku takaraivossa ollut semmoinen rattaat pyörimässä. Ja nyt sitten tää syyskuu, niin siis tää on ollut aivan pelkkää suorittamista. Ja no nyt mulla tuli nyt tänään, kun tää viimeinen viikko ollut just sitä, että mä oon aamusta iltaan tehnyt jotain. Ja just jossain vaiheessa oli silleen, että mä oon niin väsynyt, mä oon niin rikki. Ja sit kun tänään mä annoin itselleen luvan, että nyt lepäät, niin sit tuli tosi semmoinen zen-olo. Ja äsken suihkussa, sen takia mä oon tässä hiukset märkinä, niin suihkussa aloin miettiä sitä, että nyt kun vähän niin kuin nämä ihmissuhdeasiatkin on silleen, että ne ei niin kuin jää painaa minnekään takaraivoon, niin mä oon ihan tabula rasa, kun menee sinne. Ja se on tavallaan tosi siistiä. Ja sit mä ajattelin sitä, että minkä takia mä ylipäätään silloin 4 vuotta sitten oli silleen, että nyt mä menen. Niin se oli just sitä vähän niin kuin pakokeino siihen siitä parisuhteen erosta, koska se oli just mulle tosi merkittävä suhde. Ja mä itse koin, että mä olin siinä suhteessa niin kuin paras versio itsestäni. Ja sitten just äsken mietin, että sen jälkeen niin kuin pikkuhiljaa ehkä lähti vähän huonoille raiteille. Ja sitten kun siihen junan kyytiin hyppäsi, niin sitten tasaisen varmasti se niin kuin jatkui siellä huonoilla raiteilla. Vaikkakin olen tehnyt siis semmosia
elämäntapamuunnoksia tai vaikka tää kämppä, että tää on ollut niinku mulle tosi iso semmonen hyvinvoinnin lisääjä. Mutta sit, et on vähän niinku miettinyt sitä, että kaikkia muutoksia, mitä elämässä itsellä on tullut tässä, no sanotaan sen 4 vuoden jälkeen, ja moniin asioihin en ole kyllä tyytyväinen ja on niitä miettinytkin pitkään, että miksi vaikka teen jotain tiettyjä asioita ja niin kuin vähän ajatellut, että mun pitäisi tehdä toisin, mutta sitten kuitenkin niin kuin tekee niitä samoja vanhoja asioita. Niin ja sitten tässä tänä keväänä ja kesällä sain tuossa muutamat diagnoosit ja sitten kun aloitettiin just näitä lääkekokeiluja ja tommosia, jossain vaiheessa oli niinku aika pahojakin sivuoireita ja on ollut aika paljon oman itsensä kanssa niinku läpikäytävää ja niinku on miettinyt tosi paljon sitä, että kuka se minä on ja mikä on niinku tavallaan sairautta ja mikä on sitten niinku mikä on lääkkeiden sivuvaikutusta ja noin. Ja sitten kans miettinyt sitä, että niinku kuka mä haluan olla. Et aina en ole ollut just vähän niinku tyytyväinen semmoiseen, että millaisia tapoja mulla on muodostunut. Ja että on niinku aikaisemminkin jo miettinyt, että haluaisi vähän muutosta, mutta sit ei ollut, niinku, ei ehkä osannut tehdä niitä semmoisia muutoksia, mitä niinku olisi kuitenkin halunnut, jos tästä saa jotain selvää. Niin siis mä siinä mietin, että matka on, mä sain tavallaan sille nyt niinku merkityksen. Että sitä ennen oli just se, että mua ei kiinnostanut lähteä. Että ajattelin, että joo, ihan siisti siellä käydä, pääsee lämpöön ja niinku varmaan on hienoja kokemuksia ja niin poispäin. Mut mulla ei ollut mitään niinku syytä tai merkitystä sille mun lähtöön. Niin nyt mulla tuli just tuossa äsken mieleen, että tää on niinku oikein tosi täydellinen aika ja niinku kuinka pitkä aika olla muualla. Ja vähän niin kuin, että ei ole pelkästään matkaa Australiaan, vaan tää on niinku matkaa muhun itteeni ja mä voin niinku tavallaan, kun siellä ei ole mitään tuttua, mä en tiedä missä mä asun, en tiedä millaisten ihmisten kanssa tuun viettää aikaa ja niinku kaikki on uutta, niin se on enemmän sitä, että mä voin niinku miettiä, että minkälaista elämää ja minkälaisia tapoja mä haluan itse ylläpitää, minkälaisten ihmisten kanssa mä haluan olla. Että niinku, tää on nyt ihan täydellinen tilanne, että joo, mulla on täällä paljon läheisiä, rakkaita ihmisiä, mutta kyllä ne täällä on edelleen ja kyllä mä tuun siis pitää yhteyttä sen matkan aikanakin heihin, mutta että mä oon kuitenkin ihan yksin, niin mä voin tavallaan tutustua itteeni uudelleen ja ehkä luoda niitä uusia tapoja, mistä mä oon just jossain vaiheessa ollut. En ollut niin tyytyväinen siihen, että miten mulla on vaikka tietyt tavat muuttunut. Että on sitä muutosta halunnut, oon vaikka kirjannutkin kaikkea, että no, mä teen aika paljon kaikkia listoja ja sitä kautta vähän niin kuin mietin, että mitä haluan ja mitä se vaatii, että mä niin kuin tavoitan nämä tavoitteet. Mut sit kun mulla tuli toi tommonen niin kun ajatus, että tää on se mun matkan syy. Et se voisi olla sama mikä paikka menee. Voisin mennä vaikka sinne Utsjoelle, minne mä meinasin mennä opettajaksi vuodeksi. Mutta se, että se ei ole se kohde, vaan se on se, että mitä mä itteni kanssa käyn sit läpi. Ja mä olin ostanut jo siis valmiiksi. Mä oon kanssa semmonen, että mä kirjoitan asioita ja mulla on 1,000,000 semmoista tai muutamia ollut tämmösiä plankkoja kirjoja. Eka mä joskus hurahdin tähän bujoiluun, eli mikä bullet journal, tehdään vähän niinku omaa kalenteria ja sitten samalla mulla oli siellä vähän kaikenlaista muutakin ja vähän semmoista päiväkirjatyyppistä. Mut sit jossain vaiheessa into laski, koska en mä jaksanut silleen, että pitäisi
pysyä siinä oikein kalenterin mukana ja saada tehtyä sitä. Et se oli kyllä hauskaa, se oli terapeuttista kirjoittaa niitä ja istua illalla itsekseen ja kunhan vaan piirrellä ja kirjoitella. Niin nyt mä ajattelen, että tää, minkä mä ostin tämän kirjan, että se on ihan tyhjä. Siellä joissain, mikä mulla on melkein tyhjä tommonen kirja. Mä olisin voinut ottaa sen käyttöön ja sitten on vaan se, että no tämähän on ihan tuhlausta, että jos niin tämmöinen melkein tyhjän, niin kuin, no ei heittää menee vaan, niin kuin, että ei ota hyötykäyttöä. Mutta mä en halua, että ne vanhat tekstit, että ne niin kuin, mitenkään muistuttais muota, että mä menisin lukemaan niitä vanhoja tekstejä, vaan niin kuin, tää koko homma on nyt se, että tyhjä taulu, vähän niin kuin painetaan resettiä ja katsotaan mitä sit siitä tulee. Mut niin mä aloitin jo ton mun uuden kirjan. Sen nimi on nyt Kirjojen kirja ja mä laitan sinne kaikenlaisia niinku muistoja. Nyt otettiin Polaroid-kuvia tuolta mun läksiäisistä, niin sinne tuli aukeama näistä ihanista ihmisistä, ketä siellä oli. Ja sitten no sinne tulee kaikenlaista henkilökohtaista. Meni yksi muistoesine juttu mun mummosta. Niin mulla on semmonen olo, että se mun mummo kulkee nyt sitten kaikkialle, minne mä meenkin. Ja sitten tulee erilaisia tekstejä, koska mun tapa käsitellä asioita on ollut just tää kirjoittaminen. Niin, että toi innostaa kans silleen, ja se on kans vähän niinku yksi syy, että minkä takia mä tämmösiä videoita aloin tekee, että mä haluan myöhemminkin katsoa, että millaisia asioita tässä on käynyt läpi. Ja sit kun se on kuitenkin niin pitkä aika, okei mä oon kyllä aika varma, että mä tuun tuossa toukokuussa, voisin niinku melkein lyödä pääni pantiksi, niin kyllähän siinä tulee käytyä monenlaisia asioita läpi ja monenlaisia tunteita ja niin poispäin. Niin oikeastaan tää tämmönen höpöttely on vähän niinku se, minkä takia mä niinku ajattelen, että mä näitä teen. Ja että nää ei oo ketään muuta varten, vaan ne on niinku ensisijaisesti mua varten. Ja tavallaan se on vähän niinku pelottavakin ajatus, että näyttää omat kaikki ajatukset, niinku, että ne on kenen tahansa nähtävissä. Mutta sitten mulla on myös sit se ajatus, että nämä mun läheiset, rakkaat ihmiset, niin ehkä joitain kiinnostaa tää matka muutenkin kuin se, että mä laitan postikorttiin silloin tällöin. Niin nyt tuli semmoinen chen-olo. Et nyt on joku syy. Ja nyt mä saan vähän niinku kirkastettua sillä, että kaikki ne mun kirjat ja nämä videot ja nämä, että mikä se on se niin kun, niiden kaikkea tarkoitus.